Terve! Simon taikakoulu osa 83 alkaa. Harjoitellaan tänään vähän pyörityksiä. Palikan, taikasauvan, kylän pyöritystä, eli spinning-hommia. Rumpupalikat, sehän aina näyttää hienolta, kun rock-rumpali siellä tai muu pyörittelee. Minä näytän muutamia tekniikoita. Eli rumpua ei tarvi. Kaksoislyönti. Vanha rumpali Simo. Elikkä ihan samoilla tekniikoilla voi pyörittää taikasauvaa kuin mitä tuota rumpukapulaa. Mutta jos on tälle ihan muovinen taikasauva, se on vähän kevyt. Joten rumpukapula on siinä mielessä parempi. Sitä on helpompi pyörittää. Elikkä tämä ensimmäinen tapa, mä sitten näytän myöskin semmoisen pitemmän sauvan ja myöskin kynän pyörityksen. Se on cool, mutta ei helppo. Niin kuin ei tämäkään hirveän helppo missään nimessä ole. Elikkä yksi tapa pyörittää, ehkä helpoin tapa on se, että se pakka, rumpukapula tai taikasauva. Niin, jos sulla siis on tämmöinen muovinen kevyt taikasauva, sen päihin voi laittaa jotain painoa. Yksi konsti on se, minkä mä oon itse tehnyt, että ihan tämmöisen muoviputken, niin mä oon päällystänyt sen, tämä nyt on vielä semmoista UV-valossa hohtavaa teippiä, niin tämä on heti helpompi pyörittää, kun siinä on vähän painoa tuolla päissä, nimittäin on ruuvit. Mä otin tämän ruuvin pois tästä, eli ihan vain kuule ruuviin on laitettu mutteri ja vielä toinen mutteri, se on ikään kuin lukittu sillä. Sinne voi panna minkä vaan oikeastaan painon. Ja sitten, jos ei se ole, niin kuin tässäkin tapauksessa, tuonne päähän sitten vaan laitetaan, siihen tulee paino tänne ja paino tänne, se on helpompi pyörittää. Nythän se on liian löysä tuossa, niin sitten vaan taas kuuluisaa ilmastointiteippiä tai maalariteippiä, niin kuin tämä, ihan mitä vaan pyöritetään sitä siihen mutterin ja ruuvin ympärille. Ja kokeilet aina välillä sitten, että onko se sopivan kokoinen ja sitten vaan änkät se sinne sisälle, niin sä saat tällä tavalla siihen painoa siihen taikasauvaankin. Tietenkin voit miettiä senkin, että voiko sinne vaikka ruuvata ruuvin, että jos vähän riippuu, käytä mielikuvitusta tai liimaa tai mitä vaan. Mutta se on heti helpompaa. Eli etusormen ja keskisormen välissä siis pidetään tässä helpoimmassa pyörityksessä, minun mielestä helpoin. Koska sehän oikeastaan ei pyöri siinä ollenkaan, vaan se menee niinkö näin. Se menee niinkö näin. Mutta kun siihen saa vähän vauhtia, ja sitten varsinkin tästä suunnasta se näyttää tosi hyvältä. Niin kun sä pyörittäisit sitä, vaikka se oikeasti pyörii, vaan venksluttaa tuossa noin näin. Mutta ei ole helppo tämä. Sitten tässä on jo heti vähän vaikeampi. Sitten se pyörii oikeasti. Nyt se pyörii tuon keskisormen ympärillä. Se on vähän vaikeampi. Että se pyörii, sitten mä voin näyttää, että pitkällä kepillä se näyttää, se on helpompi näyttää. Elikkä se pyörii nyt keskisormen ympärillä pelkästään. Tämmöisellä pitemmällä taikasauvalla se on helpompi tehdä näin. Elikkä se oli toinen tekniikka, se pyöritetään siis tuossa keskikormen, mutta siinä sun pitää vähän niin kuin siirtää sitä. Se oli kolmas tekniikka, että se pyöritetään täältä, niin menee niin kuin kaikki neljä sormea tekee töitä tuossa, paitsi tietenkään peukalo ei tee. Niin silloin se pysyy enempi paikalla. Se toimii myöskin rumpupalikalla ihan yhtä hyvin. Ja vaikka kynälläkin, mutta tämä on jo kynällä. Mitä kevyempi, mitä pienempi se väline on, sitä hankalampaa se pyörittäminen on. Ja tästä näitä tosiaan kannattaa sitten pyöritellä vähän niin kuin mieluummin joka päivä vähän sen, että siihen saa sitä tuntumaa. Mutta nyt, mikä ehkä myöskin kiinnostaa teitä, on tämä. Tehdä se spinni tällä tussilla. Se näyttää tosi siistiltä, varsinkin jos sä oot taikuri ja sä vaikka pyydät, että laittaa nimikirjoituksen ja sä pyöräytätkin tyylikkästi tuosta kynää. Ja tämä on nyt, minkä minä opetan sulle. Ja hei, tässä muuten se paino on sama juttu, vaikka sen tussin päässä on pieni ruuvi. Minä ruuvasin sinne vaan, tein pienen reijän sinne ja ruuvasin siihen pienen ihan puuruuvin.
niin että sinne ei pääse myöskään ilmaa, että se ei myöskään kuivu se tussi, se on käyttökelpoinen. Ja heti kun se toinen pää on painavampi, niin tämä liike on paljon helpompi tehdä, koska tässä liikkeessä se painohan on nyt tänne niin kuin alaspäin, se on täällä. Kun mä tässä pitää niin kuin keskisormi ja peukalo. Tässä etusormi voi olla vähän niin kuin täällä päässä näin, ja sitten se paino on täällä, niin se tuosta niin kuin pyöräytetään nui vauhtia siihen. Tässä on muuten tehnyt tämmöisiä vähän koristeleitakin, voi laittaa näihin sitten vaikka teippejä tai muita. Niin. Elikkä kun se tästä laitetaan, niin sä niin kuin tällä sormella niin kuin napsautat sen liikkeelle, jolloin se pyörähtää sen peukalon ympäri ja sä otat sen kiinni. Näin. Siistii. Ei ole helppoa. Niin tässä kuule on nyt harjoiteltavaa, harjoiteltavaa pitkäksi aikaa pyöritellä näitä erilaisia taikajutskuja. Niin ei muuta kuin harjoitellaan, tehdään, hei, seuraavalla kerralla voitaisiin tehdä jotakin vaikka ajatusten lukutaikaa, eikö vaan. Jee, nähdään taas, moi moi!